upeat Sibelius-tulkinnat meille tarjosi 12-vuotias Lilja Haatainen täällä Helsingin musiikkitalossa. Kuulimme siis kolme Jean Sibeliuksen humoreskia. Tässä päätteeksi numero 4 G-molli. Ja ennen sitä ykkönen ja kakkonen. Ja hienolla tavalla hän oli valinnut tällaisen kaaren, että ensimmäisessä oli sinfoniaorkesteri mukana, sitten toisessa vain kaksi käyrätorvea, patarummut ja jouset, ja sitten tämä viimeinen vain jousiorkesteri säästyksellisenä. Ja hyvin kuului Lilja Haataisen 3/4 viulu ihan tänne musiikkitalon taakse saakka, orkesterin ylitse. Ja tässähän jälleen kumartaa vaalean sinisessä esiintymismekossaan. Ja miten hienoa, että hänkin kuulee nämä väreinä, niin kuin Sibelius myös. Sibelius on ollut tunnettu synesteetikko. Ja kyllä tuossa sitä kuusimetsää oli ainakin viimeisessä humoreskissa. Ja kuulemmeko ylimääräisen numeron? Aikamoinen ylimääräinen numero tuli. Tämä oli, kuulkaa, vaikeaa musiikkia. Henrik Wieniawskin Etude-Caprice numero 4 A-molli. Lilja Haatainen esitti sen yhdessä RSO:n konserttimestari Petri Aarnion kanssa, joka tuossa istuvaltaan näppäili kakkostemmaa. Tämä tosiaan on kahdelle viululle sävelletty, mutta kuulee sitä nyt viulu-pianoversionakin kyllä. Hyvin hankala kaprisi. Ja sieltä Lilja Haatainen uudelleen orkesterin eteen kumartamaan. Henrik Wieniawskikin oli tällainen lapsitähti. Hän pääsi hyvin poikkeuksellisen varhain Pariisin konservatorioon ja valmistui sieltä sitten Liljan ikäisenä